2,5% tiivistettä. Katsotaan missä vaiheessa loppuu säkit ja joutuu pitää tauon. Eli 2,5 keuhkoihin. Vähän tulee niinku kurkun päässä, tuntee semmosen chilimäisyyden. Ei tunnu niinkään keuhkoissa ja pikkasen pistelee kielen päässä. Ihan tapot. Sitten vedetään keltainen karto seksikkäällä ripillä. Ja tässä meillä on 12,5. Ainakin VPS väitti niin. Syytetään sitä, jos meneepä vittu. Nyt vähän kutittaa jo. Ja enemmän tuntuu kielen päässä toi, kun imas noin savut. Nyt tulee jo vähän kutittaa. Joo, elikkä siinä vaiheessa kun sen tankkauksen vedät keuhkoihin, niin kyllä niinku alkaa kutittaa. Jatketaanko? Hiituusen alkaa kutittaa. Vedetään vielä seuraava. Eli valkoinen. Ja tässä meillä oli 25% toi concentradin määrä. Mä vedän ensimmäisen pelkästään suuhun ihan vaan sillä, että tää voi vähän potkia jo. Ai saatana. Melkein onnistuin pitää. Mut nyt kyllä rupee kutittaa. Ai. Eli pidetään tähän tauko. Ja 10 minsaa vedetään 50%. Ei saa. Elikkäs koitetaan jatkaa sitten. Tossa tuli äsken puhetta tosta 12,5, niin miltä sä sanoit, että se maistuu? Tulee hitusen nää tappelin sweet chili pitsit mieleen. Se on kiva pehmeä maku. Ei potki. Vähän ottaa keuhkoihin. Sitten. Harmaa. Punaisella päällä. Punainen on kuitenkin varoittava väri. Eli nyt olisi tarjolla sitten 50% Diablon concentratea. Sopii muuten tähän laitteeseen silleen tyylikkäästi. Ihan vähän vaan. Hyvin vähän vedi vasta keuhkoihin ja vähän tuntuu. Otetaan yskän kohtauksella tai katsotaan miten käy. Aha. Vähän kihelmöi. Ja niin kuin äskeisessä nähtiin, savua ei kannata niellä. Joo, ei. Kun se oli 50. Ja odota. Nyt tulee jogurtti. Jogurttitauko. Eli vielä ei olla pidetty taukoa. Kuten näette, silmät vuotaa, nokka kutiaa ja kurkussa tuntuu. Katsotaan miten käy tuossa Atkun kanssa. Otetaan pikkasen vaan. No niin. Hipposen aikaa pidettiin paussia, kahvia, jogurttia ja ihan vaan normaalia vapoa. Eli viimeinen kierros. Decadent Vapors. Katsotaan saanko mä tarpeeksi lähelle.
Ja meillä on Diablo-logo. Ja tätä kaveria nyt pitäisi sitten viimeinen niistä mun eilen tankkaamista vetää. Evo. Eli musta karto. Katsotaan, jos mä saan tarpeeksi sinne. Eli se on aivan ruskea. Annetaan vertailuksi vaikka 25 tuohon viereen. Eli siinä on 25 vieressä. Vai oliko toi 50? Ei, niin, puhun paskaa. Eli tämä tässä on 50 ja tää on sitten 100. Ja joka tapauksessa tää tulee olemaan varmaan aika kauheeta. Ja mulla on sen verran itsesuojeluvaistoa, että mä annan ton idiootin ensin kokeilla tätä. Kun se niin tykkäsi tosta äskeisestäkin. Eli siinä. Aloitetaan pienellä määrällä. Kynnenpään verran tuli otettua henkosia. Vedet tuli silmille ja tuntuu kurkun päässä. Tehdään testi uudestaan. Idiootti. Mä haistan ton chilin. En tiedä, onko turruttanut aikaisemmat sököiset kurkun, mutta ei tuntunut lähellekään yhtä pahaa. Sanoisin, että 50 tuntui pahemmalta. En tiedä, onko kurkku turtunut vai mistä johtuu, mutta tällaisen huomioon tein itse. Pienet huorasillat ja nokkakutisen. Tää on siitä hyvää tavaraa muuten, että jos on tukkoisuutta nenässä, niin kyllä tää ainakin avaa. Eli vaikka 25 vedät nenään, tai siis niin kun höyrystät tätä ja sitä menee nenään, niin kyllä aukeaa. Ja tästä sotkusta sen verran, että keuhkoihin en tosiaan vetänyt nyt vielä, mutta tuntee sen kihelmöinnin kyllä suussa. Ja mietin, että melkein voisin tän dripin vaihtaa. Näyttää siltä, että tää on vähän likainen. Tehdään näin, että otetaan vihreästä. Tää oli se pelkkä beissi. Vaihdetaan siitä ns puhdas drippi ja katsotaan vaihtuuko maku. Maku vai? Ei tullut, siis ihan pikkasen vedin keuhkoihin, en niin tyhmästi kuin 50. Ja kyllä se kutisee. Jäynä tavaraksi sopii aivan varmasti, eli jos kaveri on kova chilifreikki tai muuta vastaavaa, niin 50 ylöspäin, niin varmasti rupee kakomaan. Annat vaan silleen, että no, testaa tosta. Ja sen verran tästä tosiaan, että vähän itsesuojeluvaistoa. En aio vetää keuhkoihin niin paljon kuin mitä tuli 50 vedettyä, koska silloin vuosi silmät. Katsotaan vähän aikaa, kun toi tos höyryttää ja kuka tää soittaa. Sori, ei pysty, liian hapokasta. Eli höyrytän nyt siis. No, saat ihan mennä. Onko hyvä fiilis? Täytyy sanoa, että veljes kerran toden sanoo. Eli kyllä se potkii ja kyllä se polttaa. Eli tässä on yhteenvetona Decadent Vapor, Diablon logo. Vedettiin pelkkä beissi, sitten 2,5%, 12,5%, 25%, 50% ja 100%. Ja mä vedin vähän sitä 100%. Toivottavasti. Ja tulee muuten rinnasta ulos.